sitten Puijon hiihtoseuran nuorten MM-valmennettaviimme kuuluva Esa Könönen. Esa vetää oikein mukavan hypyn. Koekierroksella pituutta tuli 91 metriä, mutta nyt tulee 10 metriä enemmän, 100,5 metriä. Hyvä Esa. Suhteellisen rauhallinen, mukava ilmalento tuomareilta 14, 4 Hollannin pisteet 77,5, kun sitten Juha Lindström Ounasvaaran nuorten MM-ryhmäläisemme vuorossa. Tyyliä Juhalla on melko mukavasti, mutta tuollainen 90 metriä ei kyllä riitä hyvään sijoitukseen. Hieman päälle 93 metriä kuulutetaan pituudeksi. Hieman hakee oikealla kädellä, tulee pystyssä tasajalkaa alas ja siitäkin tietenkin sakotetaan melkoisesti. Mutta katsotaanpa sitten, mitä tekee hänen jälkeensä tuleva Anssi Nieminen, SM-pronssimies Suurmäestä, 23-vuotias jyväskyläläinen, jolla takanaan hyvä alkuvuosi Sapporon mäkiennätyksineen. Oo, rauhallinen, hyvä, pitkä hyppy, hienoa. Sataa 17 metriä. Ja siinä on myös tyyliä. Hyvin vähän joutuu Anssi ilmalennon aikana hakemaan. Hieman hypyn lopussa sukset eroavat. Talastulo ei ole aivan paras mahdollinen. Tuomareilta 17, 3 kertaa 17,5. 101 kun sitten. Puijon Risto Laakkonen, joka vuosi sitten aloitti kautensa mäkiviikolla mainiosti, oli silloin toinen ja suunnasi Lahdesta joukkueen mestaruuteen. On ollut täällä ehkä hieman ulkona, mutta pikkuhiljaa kunto alkaa löytyä. Pituutta tulee 107 metriä ja tyylillisesti Risto on ollut aina kohtalaisen hyvä. Nytkin mielestäni ilmalento rauhallinen ja nätti, tuomareita 16-17, pisteet 96,5 ja Risto menee neljännelle tilalle. Puoli ja Dieter Tuoma menee viidenneksi, pisteen 96,5, kun sitten Ari-Pekka Nikkola, meidän toivomme, on vuorossa. Nuorten maailmanmestari jo 87, samana vuonna maailmanmestari Joukkuemäessä, ja sieltä tulee Ari-Pekka ja vetää mukavasti aivan 110 metrin tuntumaan. Hyvät lähtöasetelmat toiselle kierrokselle. Tasan 110 metriä. Toiseksi pisin hyppy. Ilmalento ehkä aavistuksen epävakaa, vaappuva ja pieni horjahdus suksien leviäminen tuossa alastulossa. Tuomareita kuitenkin hyvin, 3 kertaa 16,5, 2 kertaa 17, pisteet tasan 100.